mielestä on hyvä ominaisuus, että tämä volume tämä menee näin ylös, mutta se, siis, se ei mene tästä alaspäin, se vaan niinku... Vittu mun FPS! Mennään, mä katson pystyks mä korjaan tää. Mitä vittu? Siis mun FPS tippuu vittu jonnekin 3. Ongelma. Garfield Kart ei ole mun task managerissa. Avaa. Voi vittu se kaatuu! Mä laitan asetuksia vähän alaspäin. Sori, mulle ei oo siis... Tää vaatii vähintään 1080 Ti pyörittää ultra-asetuksilla, kun tää on sen verran raskas. Vittu Soviet Union hattu. Okei, mun FPS on tällä hetkellä 11. Okei, mutta tästä me nähdään, että 1060 ei ole vörtti. Meillähän on täällä tää GeForce Experience. Miksei se ilmesty tänne? Kyllä sä nyt löydät Garfield Kartin, vittu. Garfield Kartin, vittu! Okei, eli me vedetään vitun 8 ydinprossulla, 8 gigaa ramia, 1060. Miten ite meitä käytetään? Tietääks joku? Tabi, Capsi, ei. Control Shift. No se ei ole ainakaan mikään niistä nopeista. Saatana, mä hävisin ne! Vittu! Ymmärrättekö te, että mä myin mun mutsin auton. Ja bettasin sen siihen, että mä voittaisin. Tiedättekö te, mä oon ihmetyttä, että Razeri ei oo tehnyt näiden kanssa yhteistyötä ja tiedättekö te custom valoja tähän mun näppäimistöön, kun esim. OV:ssa on, mut OV on ihan vitun paska peli tähän verrattuna. Näiteks on, mä opin menee tossa vitun muras. Tun Esko, saatana! Voi vittu! Mä tykkään siitä, kuinka tässä on täsmälleen sama vitun paska musiikki joka tasossa. Voi vittu! Saatana! Jos sulle ei oo ainakin 10K-tuntei Garfield Kartissa, niin me ei voida puhua. Oi, täällä on oikotie, kattokaa nyt. Voi vitun kyrpä! Mä myin myös Steam Accountin, koska mä en tarvi mitään muuta peliä kuin Garfield Kartti. Fuck. Mä oon numero yks! Turpa kiinni. Ihan oikeesti, Pepe. Häh? Mut mä en ookaan porvari, joka voi ostaa niin hyviä näyttiksiä. Niin vittu turpa kii. Et sä voi sanoa noin livessä. Ette sä voi vittu sanoa striimissä vittu ääneen, että Jukka on itsekäs ja Jukka tekee sitä, Jukka tekee tätä. Miks sä dissaat mua koko ajan vittu striimissä? Kuka löi jouluna? Kuka löi? Daamaan ensimmäisen kerran. Minkä takia mä oon aina se paha ihminen? Minkä takia sä sun on rauhassa tää 1000 euroa käteistä? Missä mä oon? No mitä vittu, sä oot tiedon koko elämä on vittu, sä oon 1000 euroa! Ja sä oot mä en oikeesti ymmärrä mitä Nintendo ajatteli, kun ne kopioi Garfield Kartin ja teki Mario Kartin. Niin kun... Missä on se vitun logiikka? No niin kattokaa tää. Oi, näettekö se ton trikin pojat? Mut ei, koska mä teen tästä kollaasivideon. Jos me saadaan 5000 likeä, niin mä lahjoitan jollekulle Garfield-kartti.